hiljaisuusesitys on ihan vartavasten tätä esittävän taiteen toukokuun festivaalia varten tehty esitys. Ja se voi sanoa oikeastaan niin, että se on lähtenyt näyttelijöistä ja se kertoo näyttelijöistä ja näyttelijän työstä. Ja todellakin tämä esitys tarjoaa vastauksia asioihin, että erilaisiin uskomuksiin teatterista, erilaisiin asioihin, mitä näyttelijän pitää todellakin osata ja taitaa. Voi sanoa, että semmoisia ehkä suuria highlightteja tai tämmöisiä nostoja voisivat olla sellaiset kuin Lenin Love, Stalin Love, joka on Andrii Zoltakin Turussa jo tunnetun ohjaajan, Anna Kareninan ohjaajan teos. Ukrainasta tulee iso joukko ihmisiä ja esittävät teoksen, jossa on siis Ukrainan kansanmurha aiheena siellä. 1930-luvulla kärsittiin nälästä ja se kertoo siitä. Sen lisäksi sitten meillä on maailman ensi iltana Carte Blanche, norjalaisen tanssiteatteriryhmän aivan upea, mieletön, mahtava esitys, jonka on tehnyt koreografi Sharon Eyal, todella tunnettu koreografi. Tämän uuden teoksen nimi on Sharon Eyal 2011 Corpse the Walk. Kolmantena isona teoksena, isona juttuna meillä on tämä Uma Familia Portuguesa, joka on portugalilaisen ryhmän Novo Grupo de Teatron esitys. Siinä kerrotaan portugalilaisesta perheestä nimensä mukaisesti. Iso rooli on myös Fadolla, joka kuvaa portugalilaista sielua. Voisi sanoa, että siinä myöskin sit paljon tämmöisiä Euroopan historian painotuksia. Mutta sanotaan, että yli 100 vierailijaa tulee tekemään eri näköisiä esityksiä meille. Ja paikat on ikkuna, muun muassa näyteikkunassa meillä on, sitten meillä on kolmella näyttämöllä, päänäyttämöllä, Sopukassa ja Pikkolossa, ja sitten meillä on vielä ulkona tämmöinen konttiteatteri. Sitten on paljon muuta, että hyvin erilaista, erityyppistä. Ruotsista Murmursvarta Ögon.